Päivää. Päivää. Miten menee? Kipeänä part-episode joku mikään. Tilannekatsauksia Seinäjoen jälkeen ei olla paljon tehty mitään, paitsi isä sotua. Iskä on tehnyt jotakin, mä oon lomaillut. Niin minäkin. No, mikronluukku auki. Kato. Se on hyvä. Joo. Nyt ollaan menossa kahtomaan, saadaanko me mitenkään meidän kusken puolen takapyörää kohdalla. Niin kun se otti vähän pientä kipiää. En ymmärrä, se betoni tuli tielle. Aika törkeesti. Niin tuli. Silleen, Se hyökkäs. Se hyökkäsi ikävästi. Lääkettä. Pitää lääkitä. Niin ja mitäs tässä 3 päivää nyt on sitten Jyväskylän kisa? Niin joo. Nyt on keskiviikko. Keskiviikko. Torstai, perjantai ja lauantai kisat. Voi Jep. voi. Kato, mikroovi meni kiinni. Mikron ovi. No ovihan Et se. siinä on ovi. Nohan se ovi. No niin, mamma koitapas mennä. Niin. Elikkä nyt meillä on enää kisoihin varten, niin tuo vähän katsotaan kulumia. Ja Eikö mene hyvin? Niin, kato, minun työmaa. Huomattavastikin mukavammin kuin aikaisemmin. Noilla on muuten lämmin tuolla katolla. Sitten vielä tekee tuplapolennan siihen, että vapaalle ja sitten uudestaan polkaisee, niin menee vielä nätiimmin. Mä tiedän kiihdyttäis. Menee. Mutta mitäs meillä oli? Tuo kulmien säätö nytten, pakoputki pitää pajottaa. Se pitää oikeasta. Se vähän kans vääntyi siinä ja sit... Joo, tosi typerää, ihan oma syy, koska polttoainetankki on tuolla takana, niin putki pitää mennä sen taakse, niin se on takimmainen osa sen pakoputken pää, niin totta kai se nyt sit kun ajat seinään, niin se osuu samaan tien. Niin. No, Mutta kuka se osuu vielä justiin sille puolelle, missä se pakoputki on. No, ei voi minkään, mutta Kuka keski ajaa seinään? kun se betoni tuli tielle. niin joo. Mut kumminkin, ja sitten kuituosissa on semmonen vaan semmoset niinku kosmeettiset pikkufiksaukset. Joo, niitä vähän kujuteltu tossa, kun se helma, sinun panssarin kestävä helma meni rikki, kun mä ajoin falatin perään. Jep, ettei, se oli panssarivaunu kestävä, mutta ei Falkin kestävä. Joo. Niin. Sitä on kujutettu ja sitten sitä peräosaa, se on tehty monesta palasta vielä tuo osa, niin ne meinas vähän irrota toisistaan liitoksistaan ne käikäleet siinä, niin. Täytyy varmaan se kesän mittaan tehdä uusi osa ja sit se on yksi yhtenäinen, niin sit se ei varmaan hajoa niin helposti. Ei tarvi niin paljon kitata sitä. Niin. Tuossa sun kittiä jonkun verrattuna perässä. No, pikkuvikoja. Jep. Mutta joo. Ei se. Ja laturi on vaihdettu nyt, silloin Seinäjoella vaihdettiin se 90 ampeerinen, mikä vaan löydettiin, niin myöhemmin haettiin 150 ampeerinen, mutta sitä ei ikään laittu paikalle. Nyt siellä on 150 amppinen laturi. Joo. Isolla hihnapyörällä. Se on hyvä, niin ei pyöri. Ei pitäisi ainakaan hajottaa latureita, vaan eihän jokaistaan hyvä vios. Et kyllä tässä vielä onneksi pikkuhommat ja huomenna olisi tarkoitus hyvä auto takas tähän bussin kyyville ja Joo. sinä lähet isolle kirkolle vielä humputtelemaan. Minä lähden kahtamaan Metallicaa. Joo. Mutta katsotaanpa kohta kun mennään tuohon Joo, huutaamaan. mennään Rengaskanavalle. Suolahtee Jukka suunnaa meille vähän nöyrän kulmia siellä. Kato. Lähinnä nyt katsotaan se yksi pyörä, että miten me on saatu se kohdalle. Niin, semmonen yleistarkistus. Niin. Että Kun tsekki, kun tuli vähän kolhuja Seinäjoelle. niin on niin. Katsotaan kohta Joo. kuinka pielessä ne on. Niin. Ajaa toisen puolen samalla lailla vittu Jyväskylään. Katos kun väliä. Petareissa. Nivelissä. Paskana. Pikku vetovalas pitää olla. Pikkuvalyys on silloin oli uutena. Oli. Vittu näistä on lentänyt kartaanin ristikoista rasvat hilaa vittu. Ristikoista. Niin, no kato. Niin. Toi itse vähän hiljempaa sitä kartaanin. Voi perkele. Länteet loppuvat. Hyvä. Ei oo ihmisen keli tämä.
No ei nyt tähän ihan. Nyt ei oo parempi. Ei ihan niin. Aamulla oli hyvä. Semmonen 30 hellettä, niin ai. Ei ole todellakaan. Onha. Ei ole. On. Ei. Sit jos saa olla jetteilemässä. Tää on se siihenkin vähän kuin turhaan. Aattele 30 astetta lämmintä ja kylmä lonkero. No on sitä tukalaa juuakin saa. Ei. On se, ei se 30 astetta ei oo ihmisen keli. Onha. Ei täällä. No Ei saa- ole suunniteltu suomalaiselle miehelle 30 asteen lämpö. No saa ookin tommonen napapiirta oleva albiino. Niin, jääkarhu. Ei Ja- kestä lämpötiloja tämmöinen. Punin jäl. Ei tarvitse auttaa. Ei tarvitse auttaa. Joo. Nyt on säädetty Berberi kohdalle. Onko? No. Se näyttää ihan hyvälle. Käytännössä nyt 15 milliä auria. Älä säikä. Kova ääni. Tänään tehdään pönttö. Ei niin. Joo. Ei mitään, nyt sekataan vielä keula ja sit lähdetään himaan pötkyttää. Tekemään kaikkea muuta. Mikä viina siinä on? Ei oo tähteellinen. Se on hyvä. Tatata. Menohaluja. Oh. Tämälle kun tuo Vinssin kaukosäätiö tuossa ajoi silloin. No se on kyllä hyvä, että se on siinä. Ei ollut. Vähän tuossa sivussa kun. Lää saa. Tiedätkö ovea? Nyt on auto suunnikas, ei kun suunnattu. Se on suuntautettu tattu. Suunnikkaaksi. On. Kulmikkaaksi. Niin. Joo. Sitten takaisin tallille ja loppupajoitukset. Vaihe! Joo, nyt on vapaalla. Sano nyt, että vinssissä loppuu vielä aattu. Ei mitenkään virkein kaveri vetämään. Kato, päivä. Päivää. Mä oon ruvennut sinut. Ai että. Oikein hyvät kengät. Reinot koko keinot. Ne toimii aina. Parhaimmat kengät mitä on koskaan valmistettu. Ei ole. On. On semmoset lipokkaat, että näillä voi... Pohjake on ihan tasainen, jos olisi talvi, niin näillä vetää saman tien selälle. Eikä veä. En oo minäkään. No niin. Mä oon kumminkin yli 10 vuotta mennyt Reinoilla. Joo. No niin. Se on torjantai. Torjantai. 2 päivää kilpailuun. On. Joo, pitäis huomenna lähteä Metallicon keikalle. Mä hylkään teitä. Hyi. Happy. Miten kehtaa? Pakko ottaa. Pakko ottaa. Ei vaan. Joo. Mitäs täällä on tapahtunut? Mä oon ollut himassa pötköttämässä. Kibbeenä taas vaihteeksi. Joo. Ootteko te vielä oikeassa pakoputkeen? Ei oo vielä. No, mutta se on selvitetty, että mistä se on väänty. No, No siitä missä on se S-mukka. Joo, ihan se oikein. tämä. Niin. Jaa. Se on siitä painunut eteenpäin. No saadaanko sitä nykästyä jotenkin? Vetään rälläkällä viillot siihen ja Käännetään. niin avataan niinku tuota kulmaa loivemmaksi. Silleenhän se onnistuu.
Eikö se tuo peräpäästö ole kääntynyt? On varmasti, mutta ainakin tästä se on lyhentynyt. Tää on ihan... No sitä mä katonkin, että se on hirveän jyrkkä se mutka sitten. Oikeastaan näin, niin pitää olla... Joo. Ei nyt ihan semmonen tarkka mitta ollut, mutta semmosen sentin. No niin, Ainakin. kyllä. Viime kisoissa tuli sanomista vesiputkien koteloinnista, oltiin vähän unohdettu. No, siinä kiireessä ei näppäile yhteen. Ei ollut kyllä meillä viime kaudella koteloituna, mutta Nyt on. nyt tuli sanomista ja sitten muistettiin, että niin joo tosiaan. Täytyisi varmaan. LVI Rossilta tuli tämmöstä hienoa solukumia. Oi. Tää on kyllä viimeisen päälle tuotu. Se on hyvä. Ja mukaan... Tää pitäisi vissiin riittää. Kunhan se on jollakin tavalla koteloitu. Kyllähän tää nyt kestää, jos se puhkee, tuo putki menee poikki jostain syystä, niin ei tästä nyt läpi suihkua vesi. Kyllä, Rossille kiitos. Kyllä, iso kiitos. Pitääkö me vielä kahtoo? Tää kuvailemassa oikein sisällä. Siellähän sitä menee. Hellästi. Nätisti. Tää oli semmoista, että Pete tykkäs laittaa kovasti tätä. Mä en oo mitään muuta tehnyt kuin nauttinut. Ollut kerrankin tommosia eristyksellisiä hommia. Niin. Joo. Toivottavasti nyt seuraavaksi sitten varmaan tuo pakoputki. Patoputti, joo. Pukopatki. Varmaan penkki takaisin paikalle ja tonne. Niin. Tää ei kyllä välttämättä edes tarvittis. No Jos ei. joku tulee tarjoamaan 5000 €, että kyyditätkö, niin on se hyvä. Niin jo. Sen kun päivän näkis. Ei ihan. Joo. Putkireila ja sitten pulttitsekit ja pussin pakkaamiset ja... Niin. Ja hommaa riittää. Joo, on siinä tälle ilta. Oh. No katsotaan mitä... Tämän puolen heleva paikalle. Sitä ei ole edes sovitettu tuo oikomisen jälkeen. Poraruuvilla se käy se Ei sitä tarvitse sovittaa, sehän on ohjattu suoraksi. Onko noin? Itehän se sen nyvit. Niin, nyinkin. Minun mielestä tuo kyllä vähän vielä tuolla ehkä aaltoilee. Niin, mutta se linja mihin se helma tulee kiinni, niin se on kohdalla. Mä oon sen kattonut. Selvä! Joo. No, ruvetaanpa jotta ja katsotaan mitä tuolle putkelle keksitään. Joo. Problem. Meidän narinahala liikkuu tuolla kynkässä ees takaisin. Miksi? En tiedä. On väliä tuo pesä. Ei oo väliä voittanut. Niin, nimenomaan. Voi voi. Ei se kyllä tänne suuntaan, se ei liikkunut. Ei mun kannata varmaan tälle puolelle lyödä niitä arkosia. No kannattaa molemmille puolille. Ei tää on semmonen 5, että hän ei oikein saa. En mä tälle puolelle lyö niitä. Ei se tänne päin liiku se hema. No ei ainakaan tähän mennessä. Tuotakin on näköjään käytetty jo pistopuikkona. Niin. No, suppas. On se kun elämä on sentistä kiinni. Näytänkö mä valoa? Joo, näytä vaan! Tuo auttaa aika paljon. Hyvä, kiitos. Miksi valonnäyttäjää ei ikinä kehuta? No niin, nyt on seuraava sorma. Vielä tuonne auto ja vasana kiilä päälle. Tiedättekö minkä takia valonnäyttäjää ei siihen parasta miestä laitetakaan? Mitä sä touhut? Sä rikoit meidän... Tai sinun lasikuun. Oma vaaka. Se jäi minun pierssiä sen kiinni. Se on aika yleistä tää. Tää lentää maalia tästä päästä. Se on maalattu. Onko nui? Äkkiseltään veikkaisin. Jos siihen lyö, niin se maali saattaa irrota.
Lyö nyt. Mä en kauan näytä polvaa. Tää on kyllä justiin semmonen asento, että rystyset ai. No mä katsoin jo, että sä lyöt kun salama. Mitä teen? Lyöt kun salama. Niin Ei kertaakaan samaa kohtaa. Ei yhtä terävää, joka kerta eri kohtaa. No niin, lyö nyt. Se on niin jännän näköistä, kun se tulee miten sattuu. No niin. Se ei näytä ala olemaan. Joko riittää? Joo, riittää. Okei. Niin, sä et tunne yläpuolella laita ollenkaan mitään. On siellä. Ai siellä on. Niin. Et sä näe, kato. Ei oo tuolla kello Minä en näe, sä sohit sillä lampulla. kello yhdessä ei oo yhtäkään. No voi. Ei vittu. Se karkaa just sitä kautta. Se luikattaa. Sehän on jopa Mikä vähän... korina kuuluu kameraan? Se on muuten taaempana nyt kuin tämä. Niin no ei se oo kohdallaankaan nyt. Joo. No niin, kun sä löit sitä liikaa. Väänsit. No väänsit. Minä en oo lyönyt sitä. No Sinä oot väänsit. lyönyt. Kyllä se sieltä eteenpäin tulee, kun perä ajaa seinään. Tulee. Voisiko joku nyt vääntää sitä johonkin suuntaan, kun itellä ei oo 5000 kättä. Eihän tuossa on nytkään kuin 2 pelissä. No nyt on 3. Elä. Periaatteessa 4, kun saa sitä rullaa näin. Missä se on se rämpilä? Tää näin päällä. Mä en sitä saakaan. Mä nostan. No niin. Bolts on. Ollaan erinäisillä tankkaustarinoilla, mihin me Nippe ollaan mänössä. Tällä kertaa hyvin lähellä, että ihan Jyväskylällä. Päästään tällä kertaa ei joku 40 kilometriä siivua. Polttoainekuluissa säästetään tässä kilpailussa. Kyllä. Ja pääsee ihan kotia yöksi. No se pääsee. Ellei sitä eskaloidu lauantaina. Niin ei koskaan tiedä. Ei voi Jännä koskaan nähdä. Mutta FDS:n aloituskilpailuun. Avausosa-kilpailuun joo. Kyllä. Itse kuljettaja on rilluttelemassa stadissa ja Niin- muut joudutaan rojaa romut ja muuta. En ole kokenut oikeutta tässä hommassa. Ja joo, ei olla katkeria, mutta kuljettaja on Metallican keikalla. Ei, Tai ei se Metallica vielä siellä esiinny, mutta, ei ihan vielä, mutta hyvinpä tää homma hoitu näinkin. onnistuu se varmaan näin.
kävin Mäkisen kanssa tossa itse asiassa noin puoli tuntia sitten höpöttelin, että täällä ennen sitä entryä osu sinne seinään, kun se pikkusen jo hilppas sinne ja sanoi, että ei mitään katsoa vähän tarkemmin. Käsitäkö tämä täältäkin? Alvari, etitäänkö mikkiä vai vetäänkö tikki? Tossa on tossa alla. Mikki ainakin valmiiksi, mutta mikinkin voi ehtiä, jos haluaa. Se ei voi sen väliin Käski mennä vielä ajamaan sen yhden vedon. En tiedä. Ei semmosiakaan. Sivuleikkurit. Kannuja. Kannuja, kaikkia vaikka on täysiä, niin... Älkää säikähtäkö! Onko se toisen puolen sylri kiinni? Täällä on piuhavälissä, piuhavälissä. Joo. Joo, mä vielä Rooperi. Pidetään. Rapaa, kymppi. Rapaa ja kymppi. Kymppi on varmaan siellä. Ei vaan räikkää, kun rapaa ja kymppi. Mistä tulee känni? Känni oli siinä sulla käy. Joo, irti. Mitä vanhoja mälliä? Ne on vaan villi ruuttava pois sieltä. No niin, tyhjät. Ei tämä. Ei se oo se tankki. Päästä lyömään tuolta. Katsopas tuo ei mitenkäs vitsaat tuolla. Väräytää niinku sitten. Jos sitä tippuu sitä aina. Kallista tänne. Tankki ei kyllä ihan tule. Ei se oo. Kato mikä rako siinä. Ei pysty, kun se sulaa vielä se tankki. Se on puhkisen. Tuleeko sieltä? Ei siellä runkalla. Kumpiko parempi Ne tuli kaikki. Ne tuli sieltä pois. Ei se oo kuin toi kuori. Se oli siellä välissä niin. Niin välissä sitä ainetta. Ei ole rikki niinkö? Paljonko aikaa lajitteluihin? Milloin meidän... On sinne tunti varmaan puolitoista. Joo, me ollaan melkein ensimmäisessä. Mä menen kattoo tuon etuosan. Joo. Liikkuu koko ajan. Joo, joo, tulee. Anna siihen jalkaan vähän lisää tää heijaria. No vittu! Alko Paul Timko eessä, niin saa heijäriä. Ratkaisuja. Vittu mulla suostaa. Mitenkäs jos... Pitääkö sä laittaa vaan jollain sikaliimalla? Alakkaa se kiinni. Leksiin eteenpäin. Vielä pikkasen. Ei sitä hitsataan. Ei sitä pysty nyt, kun mä en saa pois tuota tankkia. Pumppu yrittää perseesi. Yrittää. Vittu tuopahan nauttaa. Hei! Mä pitää vielä tätä vähän, niin se ei mene kaikki. Nyt on aika hyvä linja. Ei siinä varmaan joku kemiallinen metalli siihen, mikään muu sinne ei kuiva. Toinen on aikaisemmin topparissa. Tuuppa ite kattoo. Tää on kato. Entäs toistepäin? No anna olla siinä ja tuu kahtoon tosta nyt. Tää on nyt topparissa. Ja tossa on tommonen. Nyt on siellä topparissa. Täällä on topparissa. No, tää jää samalla lailla. Ei siellä ole kuule varmaan käynyt sitä yhtään mitään. Ei. Ei oo. Se on vielä hitsisauma, kato tässä. Niin.
saisi jonkun toisen putken päähän lyötyä. Mutta ei kehtaa tonne mennä, että tuossa naapuriautossa olisi toi vetokoukku, niin siihen on ilman muuta. On vähän lyhää. Mutta eikö tavallisen sulata rosterin kanssa? Kyllä se mikille kiinni. Niin. On siellä muistaakseni. Pitäis olla, mä oon ainakin heittänyt sinne perälle. Mikä? Tavallista peltiä. Pyöräyttää vaan lieriä ja pitää kiinni. Niin, toi tunkin välittävästi hyvin muuta pyöriä muuta. Anna. Mulla on aika kivan näköinen. Tuokkis menee sisältä. Ei se tussi siitä, kun on nimmaria kysymään. Sen verran sinne. Ei kannata ihan pyöriä tähän putkin pesäänkään niin. Se on hyvän näköinen se. Se menee tikille. Vaan kasaan ja pääsee. Me palataan kiinni se tuolta ja sitten. Mä lyön pikkusen sisäänpäin jo valmiiksi. Se menee näin. Niin joo. Ei kun tää vaan tollain räkäisee kerran. Niin. Meillä on ruveta ihsaamaan. Miksi tuo syttyy? Eikö niitä roikasta viisi? Miten te tähän säädetään? Se voi olla se. Mitä teit sä? Pakoputki. Ei sillä ole mitään väliä. Pakoputkea 3 millin virralla. Niin. No kun ei se lähtenyt pelaa. Ei me osata säätää tuommoista. Mut minkä koosta on joku? Se on ihan hyvä se 2 tuosta onko se enemmän? Noniin. Sitten laitetaan yksi. Siellä 3 milliä. Tää vaikuttaa just siihen, että saa virralla. Joo. Ei, mutta ei toimi. Kokeilepas nyt, ei vaikuta mitään. Tuo. Aivan. Älä heti. Hyvä Jörki. Kiitos. Ei kun nyt teki sen taas. Niin. Ei se siitäkin, kun se teki alakuun. Sä voit tuolla tolleen pikkunäkömiehiksi. Ei Se virta, kato tuosta roikasta. tuo valossa. Se 2 puolikas roikka siihen. Se lakkaa heti. Se vaan Onko tää? Kela on täällä. Avista vieläkin napsun pienemmälle, siinä on samassa hyvää. On tosi paskaa. Ei se muuten syty. Tuohan ihan nyt. Kokeillaan laittaa nappipohjat pystyyn. Ei varmaan, siis tuolla virralla ei varmaan taas. Voi auttaa kyllä, kun saa pienentää. Joo, pienentää ei mä heppaile vaan tota. Niin tulee pikkuisen pienentää. Anna mennä siis. Niin, mutta kun ajettiin tuo kolari, niin tuolta omalta komputtia meni niin, meni ihan slimmiksi. Ei ole Kuivu! Kerkis kuivu! Eikö kerinnyt? Ei saa, se meni niin listaa, että ei saa sanoa soittaa. Merkelle nuu hyvää jälkeen pääset vitoon helmopeltiä kanssa tulemaan ehtoolla. Ja Fanta palakalla. Missä Roope vedää? Joo, ei me suottaisi nimetä lisää tulle miehelle maksaa. Ei! Saattopa jää siltä puolelta pukiin. Laskekaa perään olemassa. Tuonne joutuu laittaa muutakin kuin teippiä. Ei oo. Roniikkia! Nippusiteitä ja poraaja. Tässä on vähän liian kova. Onpa pieniä. Tekemään näin, vastaheittoa. Siitä imas näin sinne. Se on niinku, tämä pyörä on näin. Sitten on käännettävä tätä nyt vähän sisäänpäin. Rullamitta. Ei se voi pienentyä täällä. 1. Niin kuin iso on tuo 1. 6. 6. 6. 1. 6. 6. 6.
vaan pelkät pisteet. No niin, barriereenit. Joo, ihan ok alkuun vähän varmistellen ja sitten Jussin kanssa meni hyvin nelosklipille asti. Sitten Jussi pikkusen pyöräytti siihen eteen ja no sitten vähän otti tuosta osumaa, mutta ei vähän kulmat muuttui ja mä en sitä älynyt silloin, niin mä lähdin vielä vetämään liinivedon siihen sitten ja pyyhkäsin. Jotenkin omitusti lähti kääntämään liikaa sitä vaan tuonne niinku vallia koheen ja pyyhkäsin tuon perään sitten seinään ja siitä tuli vähän arveetti ja pakoputki oli aivan lytyissä ja jotakin muuta mitä siinä paremmin. Joo, mutta se on nyt... Ei, niet problem, ei muuta kuin lajitteluja koheen. Jaha. Ei me aina nähdä kaikkia ihan täydellisesti. Sen takia me olemme kommentaattori ja juontaja ja nuo ovat tuomareita. Me nähdään kyllä aivan eri paikoista, mutta hienot pisteet. Kyllä seuraavana on sano vaan, että kyllä siinä ollaan hyppinkeikkoja. Kyllä, ja nyt voidaan odottaa hyvää suoritusta. Alvari Mäkinen, Powerbear Street Team. Ykkösklipille ei taida nyt osua. Siellä ollaan käyty monta kertaa Peppenellä, mutta nyt ei lippuja auki. Kolmanekinen aivan liian syvällä. Ja siellä käytiin kopsuttelemassa pari kertaa harjoituksissa seiniä ja nyt Alvari on sitä aika varmistelu tähän vai mitä kilosia? Varmistelu, niin kyllähän tähän on siitä liikkeelle, mikä aina ajaa ja mä kyllä tykkään itse henkilökohtaisesti. Ja Mikael Mäkinen 68 pistettä, ei siis paranna, mutta Alvari Mäkinen, nyt on tiukka paikka lähteä parantamaan, pakko. 70 pistettä, mutta se ei hänelle riitä. Me ollaan treeneissä nähty kovempia vetoja montakin. Katsotaan, aivan varmana nyt pyörityy ykkösklippi. Katsotaan, ja siellä ollaan. Ja luukku nousee, ykkönen, kakkonen. Ja kohti kolmosta nyt. Vili Ikonen, Toyota Cresta ja Chaseen. Alvari Mäkinen katsotaan, Vilillä on leveä linja, ykkönen, kakkonen hienosti, Mäkinen pääsee siihen kuitenkin kylkeen, kaudella sitten nousetaan kolmoselle. Hyvä linja. Vili tulee siihen neloselle yli kulmaa ja se on siinä. Joo, siinä oli vähän semmonen turha aggressiivinen suunnanvaihto tuohon neloselle tullessa ja joutui vähän syömään mahtia itseltään pois ja täällä meni kulmakasvua liikaa ja sitten tapahtui spinnaus ja tosi tyylikkästi saivat onneksi pojat väistettyä toissa. Ja nyt siinä on aika helppo tehtävä Alvari Mäkisellä suorittaa rata suht OK vedolla ja lähtee tästä jatkumaan. Poikien leikeissä mukana ykkösklipille. Sieltä hyvin löytyy ykkösklippi ja otettiin täällä. Hienosti Ikonen huomaa, ettei lähde. Alvari Mäkinen. Terve Alvari. Sä oot herra jääkarhu. Ei ihan niinku tavallista täällä Suomen maalla. No joo, semmonen. No miten sulla meni omasta mielestä? Ihan ok, ei mitään. Ajo tuntuu koko ajan vaan paremmalta ja paremmalta. Okei. Onko ollut mitään teknisiä ongelmia? Ei muuta kuin pari pikku kolhasua tuossa silloin treeneissä, mutta niistä on selvitty.
Kyllä, kyllä. Mitäs sä odotat nyt tästä niin kuin top 16? Mitkä on tavoitteet? Totta kai tietysti aina lähdetään voittamaan, mutta kovaa kilva ajoa. Hauskaa se on aina. Kyllä, ja sulla on alla Mersu. Totta kai. Mikäs muukaan kuin Mersu? Eli oot ihan Mersu-mies. No semmonen. Mahtavaa, tsemppiä. Kiitos. PR Dream Team Chasissa sitten. Katsotaan kuinka se jääkarhu iskee siihen harmaan Nissanin kylkeen. Kyllä sieltä lähtee jo eteen. Klevetti löytää ykkönen. Ei löydy ykkönen, ei löydy kakkonen lähti ja sisarlinjalla menee. Aloinen Mäkinen tulee siellä perässä ja hyvin Klevetti menee. Pääsee loppuun asti. Nyt mennään varmasti syvälle ykkönen, kakkonen. Yhtä askel. Ja Klevetti vie seuraavaan. Ja Leve on linja taas kerran. Molemmat liput nousee. Ykkönen, kakkonen. Alvari Mäkinen löytää hienosti. Kyllä samaan aikaan tulee ja tekee virheen vitosille. No niin, Alvari. Mikä on oma fiilis tästä vedosta? Ihan hyvä fiilis. Liini osui ihan ok kohdalleen. Vähän olin tuolla vitoskripillä turhaan sisällä, mutta Steissi oli vähän ehkä härväämissä. Liian sisään. Hyvältä se näytti joka tapauksessa. Onko auto toiminut? Auto toimii hienosti. Se on vaan kuskin ranteissa. Mahtavaa, eiköhän jäädä jännittää. Yes. Räy. Tästä parista jatkoon. Polar BRDC, Alvari Mäkinen. Räy! Räy! Uusi tunnari jääkarhulle. Alvari! Joo! Se vähän niinku lähti edistyyn. Ei. Nyt ollaan seuraavaksi top 8. Ei huono. Ollaan seuraavaksi top 8. Olipa huono some. Huono some, ei haittaa. Ei haittaa. Hirveesti vieläkin tärisee vähän. Joo. Tiukka on tiukka. Ai että. Nyt on paremmin sijoittunut nyt kuin Seinäjoella. Se on aina tavoitetta eteenpäin. Kyllä. Nyt ollaan jo 8 parhaan joukossa, niin se on silloin jo hyvä. Mä annan tavoitteeksi silloin tänne, että 8 parhaan joukkoon jos päästään, niin on hyvä, mutta totta kai me lähdetään voittamaan aina. Totta kai. Auto on pelittänyt hyvin ja Auto toimii hyvin. vähän on perää saanut vähän iskua. Kuitu vastaavaa vihainen kameran takana. Niin. Se tietätti mulle töitä, vaikka piti olla vähän niinku pienmuotoinen loma tässä. Niin. Mutta pikkuhiljaa, onneksi ei ole vielä ihan toivoton tapaus. Ei se ole toivoton vielä. Et kyllä sinne kärsii vielä. Hivottelet vaan, kunhan koet lyttää ihan kokonaan. Niin jo. Joo vaan. No, ruvetaan valmistautua top 8. Joo, varmaan pitäis kohta olla menossa. Joo. Sieltä vaan edellinen pari ulos ja päästään jatkamaan. Ja katsotaan ketä lähtee vielä top 4 vaiheeseen tänään alkuperäisesti. Onko se Polar BRDC-tiimi Mäkinen? Molemmat haluaa varmasti olla siellä. Averin linja ei ole hyvä ykkösellä, kakkosella Mäkinen seuraa. Ei löydä oikein.
harjoitusklippiä. Syvällä on, niin Mäkinen siinä Jetro Ereksinen tekee perässä virheen. Korjailee aika pahastikin. Mäkisen on hyvä linja, ei saa oikein päässyt siihen kyytiin mukaan, mutta kaikki on auki. Haluamaan sinne kylkeen ja siitä, oi nyt on vähän sisälinja, mutta menee se näköjään noikin sinne kylkeen. 1, 2, Aireksinen hienosti vetää. Ja kolmonenkin linjaa hieno, mutta on Mäkinen. No niin, Alvari. Sä näytät tyytyväiseltä. Ai että, ei voi sanoa muuta kuin että ai että. On hienoa. Kyllä. Aplodit molemmille, oli tosi hieno veto. Mitä luulet, että käy? Jaa, Paavinen sanoma. Jäädään jännittää. Hienoa. Finaaliin menee. Alvari Mäkinen. Ei ollut huono. Sitten mennään tämän päivän finaali Jaakko Jylhä vastaan. Oi, nyt ei Jylhällä vedä kuin yksi pyörä. Siinäkö se ihme nähdään? Ja palkinnot jaetaan sitten tässä raskassarjan rekan suurin piirtein etupolulla, missä löytyy nuo Karhu ei sulo! Hyvin menee! Ja sieltä Tiito! Näin Alvari sujuu ihan kun sitä ei oo harjoitellut! Annetaan vielä Raikon aplodit tämän päivän kolmikolle. Nippe, tullaanko hyvä? Se on hyvä. Sittarille taas kiitoksia ja kauppias Lankiselle, että saatiin Piti taas meidät nälähtä tämänkin reissun. Jep. Koko päivänä keritty kukkaan syömään nyt oikein paljon mitään, että pieniä napusta. Leipiä oikeastaan. Niitä oli meillä valmiiksi tehtynä jääkaapissa. Se oli tosi hyvä, mutta tällä hetkellä tuntuu todella hyvältä syödä tämmönen ateria. Jep. Lankiselle kiitos. Jälleen kerran. Iso kiitos. Lähdetäänkö myös syömään? Lähdetään syömään. Nyt petee syömään. Joo.